ADHD ja tällä kertaa pelattaisin Super Smash Mobsia. Joo. Minun kanssa, eli tappelupukari. Joo. Mikä sä oot? Wolfi. Mä oon Magma Guge. Tai oikeastaan Magma Slive. Täällä on toinenkin Magma Slive sitten. Joo, meikä kuoli jo ekaan kerran. Tai en. Meikä jäi bugaamaan. Magma Slime tappoi itsensä. Mäkin kuoli. Meillä on aika kovat suosikit. Mä oon tässä. Terve, mä oon tässä. No kanalla on ihan vähän armoria. Osuukohan toi mun Magma Blast? Epäilen, että ei. Mitä ihmettä? Kauheet pärinät. No älä. Huh. Miten tää? Huh. Mä pelastuin ton mun magma jutun takia. Ei vitsit. On kuollut jo 2. Mä oon kuullut 0 kertaa. Vähän niinku tuo kanakikkelipappa. Mä voisin aloittaa muuten uuden sarjan sellainen, tai mä oon miettinyt, että aloittaisinko mä semmosen kuin Happy Wheels, että mä vaan vetelisin niitä kenttiä läpi, koska ne on niin ees. Ne on tiimi! Ei ne kyllä minusta oo. On varmaan. Ei vitsit, mä taas kuolin. Mulla on 1 HP. Mulla on vielä täydet. Ha, Nyt mä en saa kuolla. tää jätkä. Mä en halua kuolla tänä yönä. Mä siftailen täällä yhdessä paikassa. No tää on mahdoton osua. Älä vaan. Näihin kaikki on ihan mahdoton osua. Mitä armoria Magma Slimella on? Seiniä, mut sillä ei oo housuja. Ei, mä kuolin. Ai, takana on OP. Niin onkin. Vähän liiankin. Jes, mä asuin mun Magma Blastilla, se teki varmasti ihan hulluna hittiä, koska sillä on vaan nahka chestplate. Mulla tää Magma Blast ei tee mitään damagea. Ai, takana on niin pieni. Ei jumala, tuo kuolin toisenkin kerran. Vitsi, tää on niin oikeasti vaikeeta, kun ne on niin pieniä nää kaikki. No niinpä. Mä tappelin täällä kanan kanssa niinku jotain hullut. Jes, nyt tää iso, niin tää 1. Noin mä vedin kanaa pataan. Sepä kiva tietää. Mulla on kova battle. Ei, mä hyppäsin ohi siitä jutusta. Ei. No mitä? No niin, nyt mä oon täällä puun päällä. Mulla on alle puolet HP:sta. Kana kuoli! Kuka sen... Ei kuollut. Mitä sille kävi? Joo, mun pitää hiilata. Mulla on... Oota, mä nyt hiilaan full HP. Mulla on tiukkaa, koska 1 HP. No mitä? Tää kana niinku on vähän OP tai jotain. Pitäis saada tänne puun latvaan, mä voisin hoitaa sen. Oi! Sen pikkukana tuli päin mun naama. Tää ei saa hittiä.
tuu tänne puuhun. Okei, tai älä tuu, täällä on kana. Onko mä iso kuutiota nyt? Ei vitsit. Sä kuolit. Mm. Mm. Nyt meikä on täällä. Sä oot yksi. No joo, on kyllä tää vähän mahdoton voittaa. Huomaan. Paitsi että jos mä vedän ihan hullut kombot. Kun tää vaan niinku flyjaa. Vähän... Yes! Vihdoin ja viimein. Hyvä. Missäköhän se on? No ei tee muuhun mitään. Hyvää työtä, Vendi. No mitä ihmettä? Tää niinku hoitelee mut tolla niinku pelkästään. Mä ostan seuraavaksi kana. No niin mäkin. Nyt on ihan... Mä en saa tippua. Mä haluan tappaa sut, pikkukananen. Ai vitsi, mulla puoli helaa. Yes! Ei! No, mä tulin toiseksi. Otetaan tähän toinen vielä. Joo. Otetaan pillimehun loppuun. Tässä on pari vippiä. No, ei ainakaan ole tylsää. Ja tää on uusi mappi. Niin onkin. Tai näitä uusia mappeja. Vähän tulee Ei aina vitsit, siippi. Siip on paha. Lammas. Se on niinku tämmönen Super Smash Mopsin niin pahin tyyppi. Onko? Noin! Mä vedin sitä kunnolla. Ai, se kombo. Mitä se tekee se? Se vaihtelee Ei viitsi. kehon värejä tää jätkä niinku. Mä tapatin itteni, koska mä vähän liitelin. Mitä ihmettä? Tää on aika outo mappi, mutta täällä on Iron Golem, meikä vettää siltä nirhi. Ha, No mitä hetso. ihmettä? Oho, anteeksi. Ai. Ei, mä taas kuolin. Tää on joku supermatsi. No tää lamassa on ihan mahdoton voittaa. No niin, sillä on niin OP-liikkeet. Tänne tekee niihin sikana hittiä. Sillä on hirveet knockbackit näissä liikkeissä. Niin... Ammu! Noita on vielä Voi No hetsot. niin, mä tapoin noidan. Hyvä. Vois tappaa Mä tää- tapaan täällä nyt sitä, joka tulee Hei lähinnä. tuo, jes. Lammas kuoli vissiin. Mä kuulin luiden kolahduksen. Ei! Mä melkein hyppäsin koloon. Sulla on vielä 2 HP:tä. Mikä se lampaan nimi on? Onks mä iso vai pieni kuutio? Tällä lampaalla ei nää vaan 1 HP. Se kuolee ihan just. Yes! Okei, tästä tulee kova tappelu. Varakaa lammas! Ei tää on niin paha. Mä yritän auttaa. Ai! Ei! Ei! Mä kuolin! Mä yritän. Ammu! Sä voit vielä voittaa tän. Ei! No, yhdellä HP:llä. Easy. Kyllä se pitää voittaa. Okei, nyt pää kylmänä, ei saa kuolla. Ei hätiköidä. Ei saa hätiköidä! Ja mä teen sitä koko ajan. Pommi! Mä väistin pommin Jes, tuo hätiköimällä. kaikilla nyt 1 HP.
Paitsi tuolla yhdellä. Mitä tuolla noidalla? Se tippui just äsken. Siis mitä ihmettä? No niin, headsotti. Ui! Mikä toi Bowson oli? Okei, se oli joku vahinkoa tekevä Bowson vaan. Selkään. Joku delas. Se oli tuo heppa. Mulla on 1 HP, mä kuolin. No, Se on noitten 2. mä en tiedä kumpi voittaa. Ehkä noita. Niin se voitti jo. No, mennään, liivataan pois ja mennään. Mä aukasen Treesarchesti. Lobby 1. Juu. Noniin. Ja nyt aukassaan Treesarchesti. Oota hetki, mä tuun lobby 1. Mä oon tässä Survival Gamesin ees. Ja näin. No mitä ihmettä, joku heittää mut. No niin. Anna jotakin please hyvää, esim. Partikkeleita. Ei. Täällä. Oota, älä aukaise vielä vikkaa. Aukasin jo. No mä sain possun. No, on se hyvä. Katsotaanpa minkälainen se on. Mä laitan jotain kivaa päälle. Esim. Mä voisin laittaa tämän. Nimi Pig. Ja otetaan kaveriksi poikani. Tiedätkö mikä mun sen nimi on? No. Panttu. No niin, elikkä tällainen video tällä kertaa. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida, että ei kai tässä muuta. Hei poika, sano moi, sano hei YouTubelle. Hei! Terve, minä olen Super Mario. Hei, ne on kaksoset. Katos kaksoset. Joo, että Moro!